Hei, mä oon Marko Utriainen, Sähkö- ja Teleurakoitsijaliiton toimitusjohtaja. Varmaan tiedätkin, että tulevana kesänä käydään EU-vaalit. Joko sä oot ehtinyt miettiä, ketä sä äänestät ja miksi? Tässä pari vinkkiä. Jos pidät energiaomavaraisuutta, energiamurrosta tärkeänä asiana, niin varmista, että ehdokkaasi myös puhuu näistä asioista ja edes jollain lailla ymmärtää, miten näitä asioita tulee konkreettisesti edistää. Sähköistys on ratkaisu energiamurroksessa. Tulevien päättäjien on syytä varmistaa, että tämä murros jatkuu ja luoda sellainen suunnitelma, jolla tätä voidaan konkretisoida. Sähköurakoitsijaliittojen Euroopan kattojärjestö Europe on arvioinut, että Eurooppaan pelkästään sähköistysalalle voi syntyä yli 400 000 uutta työpaikkaa. Tämä on valtava mahdollisuus myöskin Suomeen. Meidän tulee myöskin Suomessa varmistaa se, että meillä on riittävästi tekijöitä toteuttamaan tämä murros. Lue lisää europeon.org-sivustoilta. Kiitos.